Eräs kaunis päivä mä olin keräämässä hedelmiä Animal Crossingissa, jolloin mä ajattelin, että olisi aika eeppistä kasvattaa hedelmiä oikeassa elämässä. Onhan meillä kuitenkin kolme hyvin nälkäistä lintua ja kolme hyvin nälkäistä marsoa, jotka tykkäävät kurkusta ja salaatista. Ja joo, mun Animal Crossing-hahmo on Lil Peep, joka asuu kokonaan pinkissä talossa, älä alasta sitä. Itse kasvihuoneen rakentaminen oli aika helppoa, mulla meni siinä joku puolitoista tuntia. Ne ohjeet oli vähän monimutkaiset, mutta kun niitä katsoi ajan kanssa, niin ne oli ihan niinku kasattavissa ja kaikissa osissa oli merkitty, että mikä se osa on ja mihin se menee. Ainoa vaikea osuus oli, että noi hyllyt ei oikeasti yhtään sovi tohon oikealle kohalle. Ja siinä ohjeessakin luki, että ne pitäisi hakata vasaralla paikalleen, mutta jos ne hakkas vaan ineen, niin ne hyppäs suoraan ulos. Se pro-tippi oli taittaa niitä ulkoreunoja, hakata se paikalleen ja sitten hakata ne ulkoreunat kiinni, ja sitten myöhemmin kiinnittää ne jollain kuminauhalla tai nippusiteillä. Ja tosiaan, tässä se valmis kasvihuone sitten on. Ihan nätin näköinen. Me tosiaan ei jaksettu laittaa tota kangasta oikein paikalleen, joten se nyt on vähän miten on. Ja toi ovi ei mene toiselta puolelta kiinni, mutta se ei varmaan niitä kasveja kiinnosta yhtään. Toi on kanssa aika iso. Se on korkeimmalta kohdalta joku 2 metriä korkea ja 140 senttiä pitkä, joten... Ihan hyvin sinne mahtuu seisomaan. Toi on tosi vähän kiikkerä, ja ei kovin painava, että se varmaan lähti tuulen mukana aika helposti, mutta onneksi se on kiinnitetty maahan tommosilla kepeillä janaruilla. naruilla. Sisältä tää on kanssa aika tilava. Noi hyllyt on vähän huterat, niin kuin toi koko systeemi, että sä oikeasti saat, mistä sä maksat kuudella kympillä. Ja siinä paketissa lukee, että noille hyllyille ei saisi laittaa yli kahta kiloa, mutta jokaiselle tommoselle hyllylle mahtuu aika monta kukkaa, vaikka siinä se kahden kilon rajoitus onkin. Ja sit tietysti tonne maahan voi pistää jotain vähän painavampaa kasvia. Et en mä tiedä, ihan siisti systeemi, ihan ok hintalaatusuhteeltaan. Ja mä en tiedä kauan näitä saa Lidlistä, mutta jos te tämmösen haluatte, niin kannattaa käydä nopeasti hakemaan, ettei lopu niin kuin Lidl-kengät.